Niska- ja hartialihasten hallinta ja lapaluiden veto yhteen. Asetu vatsamakuulle ja laita taiteltu pyyhelinä otsan alle. Vedä lavat kevyesti taakse yhteen. Pidä asento 10 sekunnin ajan. Muista hengittää liikkeen aikana. Pidä käsivarret alustalla mahdollisimman rentoina lapojen liikkeen ja lihasjännityksen aikana. Rentouta lihakset ja palaa takaisin lähtöasentoon. Pidä 10 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 10 kertaa. Kaulanlihasten harjoitus ja yläniskan venytys. Asetu selinmakuulle. Laita taiteltu pyyhe takaraivon alle. Pää on rennosti alustalla, katse kohti kattoa. Paina leukaa kevyesti nyökkäysliikkeeseen. Katso nyökkäyksen aikana alaviistoon. Pidä nyökkäysasento 10 sekuntia. Hengitä rauhallisesti koko liikkeen ajan. Rentouta kaulan ja niskan lihakset. Pidä 10 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä yhteensä 10 kertaa. Niskalihasten hallinta päätä nostaen. Asetu vatsamakuulle. Laita taiteltu pyyhelinä otsan alle. Niskan lihakset ovat rennot ja pää lepää alustalla. Käsivarret ovat kyynärpäistä koukussa, kämmenet olkapäiden kohdalla alustalla.
Nosta päätä vain sen verran, että tunnet niskan ja yläselän lihasten työskentelevän tasaisesti. Pidä pää koholla niskalihasten avulla 10 sekuntia. Hengitä tasaisesti ja rauhallisesti koko liikkeen ajan. Huomioithan, ettei työnnä käsivarsilla ylävartaloa ylöspäin. Palaa takaisin lähtöasentoon. Rentouta niskan, hartioiden ja yläselän lihakset. Pidä 10 sekunnin tauko ennen kuin aloitat seuraavan liikkeen. Toista liikettä 10 kertaa. Kaulan etupuolen lihasten harjoitus. Pidä kämmen otsaa vasten. Paina päätä eteenpäin kämmentä vasten niin, että kaulan lihakset jännittyvät, mutta ilman liikettä. Pidä lihasjännitys 5 sekunnin ajan. Rentouta kaulan etupuolen lihakset jokaisen jännityksen jälkeen. Toista jännitys kerran tai enintään 3 kertaa. Niskan lihasten harjoitus. Pidä kämmen takaraivolla. Työnnä päätä taaksepäin kämmentä vasten. Niskan lihakset jännittyvät, mutta jännityksen aikana ei tule liikettä. Pidä lihasjännitys 5 sekunnin ajan. Rentouta niskan lihakset jokaisen jännityksen jälkeen. Toista työntöliike kerran tai enintään 3 kertaa.